Hei Pasi, kuule, mä löysin näin hienot kalasakset. Niin kai sä leikkaat mun hiuksia. Just löysin roskiksesta näin hyvät kalasakset. Nää tuntuu ihan teräviltä. Mä käyn tohon kuule kyykkyyn ja sä leikkaat mun hiukset näillä kalasaksilla. Eikö tehdä sillai? Joko? Please, leikkaa kalasaksiin kuule. On yksin niin hirveän hankala leikkaa täältä niskavilloin, niin vähän jelppaa mua leikkaamalla hiuksiin. Joha. No hyvä Sieltä leikkaa nyt täältä näin hiusrajaa pitkin. Miten on silleen pidä sitä päällä? No ettei mä kato niitä karvoja koton. No vedä sitä. Enhän mä näe. Tästä ei tuu kyllä paskaa. Ihan vaan vedä tasaises, kato. Mulla on lauantainen sauna. Mä leikkaan kato sen sitten sivulta, mut sieltä takaa mun on peilin kanssa tosi hankala leikata. Tää menee jo päin helvettiä. Ei se mitään kun on vaan tasainen. Tulee mulle kauheet vittut, kun ei se oo tasainen, kun mä en näe missä kohtaa tää kulkee. Kuule, se on varmasti parempi. Ja mä oon saatana ajokuntonen perkele. Se on aivan varmasti parempi, kun mä itse peilin kanssa sitä leikkailen. Se helpottaa. Nyt mulle jää kyllä jumalauta muisto Marko Repaarisesta. Tulee... Ei tää meni ihan päin helvettiä. Ei musta kyllä parturia. No hei, eihän sen ensimmäisellä saksen verolla kukaan voi sanoa, että on ammattilainen. Niin, mut kun tää... Mitä näille alemmille karvoille tehdään? Ei tästä tuu mitään. Leikkaa vaan tasaiseksi, ei se mitään väliä. Mä katson partakoneella voi sitten ne alanööt. Mulla on sellainen tunne, että seudut menee kyllä jonnekin parempiin partureihin. Kato ne alanööstöt, mä saan parraajakoneella otettua pois. Alanöystät? Niin se alusvilla sieltä, niin mä saan Ei tästä tuu mitään. Eiks tää mene ihan mettään? Pitääks sun vatupassi? Vatupassi, oiskohan mulla se on muuten vino. Ei, siis... Sä voit... En mä enempää koske tohon. Kyllä se on ihan vinos. Ei se mitään, kun se on vaan tasainen. No kun ei se ole tasainen, kun toinen puoli on... Se tuntuukin jo paljon hienommalta. Joo, mut se on ihan vinos. Ottaisko parturi vielä tästä näin? Nappusis tästä näin. Parturi. Eiks siitä vähän herttu siitä? Parturi Viheraho. Oisit tullut huomenna nurkkaan, niin oisit saanut sellaiset vähän reteämät voita. Mähän kerran kato kävin Ei tää nyt, kyllä tää nyt. Tiedäksä, mä kävin kerran parturissa ja sitten, kun mullahan on aika paksu toi hiuskarva. Ja
En mä tiedä, mutta sillä ei musta kyllä parturi ota nyt kuva siitä niinku takaa. Se on vähän nyt miten